sattuu? Mitä nyt? Kun ministeri joutui kiireellisesti matkustamaan Moskovaan. Ja se kauppa allekirjoitetaan huomenna siellä Moskovassa niin, että teidän pitäisi nyt matkustaa sitten sinne. No mikä sätä tässä? Minähän menen. Mutta kun teidän pitäisi ottaa ihastuttavan vaimonne mukaan. No sehän sopii. Vaimo! Sitä mennään huomenna Moskovaan! Ei, kun ministeri tahtoo, että sen toisen ihastuttavan vaimonne olisi oltava mukana. Ei kai. Kyllä, se on ministerin ehdoton vaatimus. Ilman sitä vaimoa on turha matkustaa. No, tämä se vielä puuttuu. Tätä mikä se taas puuttui? Uno! Tänne ja äkkiä! Jaa! Mahtokaa nyt olla juuri kysymys tästä äsken mainitusta törkyturvasta. Niin, puhumattakaan näistä Uno Hulttio-kavereista. Tämä törkyturpa tässä vaan pistäytyi ikään kuin luomaan viimeisen silmäyksen kihkeästi kaipaamansa naisen. Rakas. Eron hetki tullut on. Ja ikuisesti hyvästi. Tämä turpa! Siirtää tästä törkysen nyt muualle. Ciao! Ciao. Uno, älä mene. Se erohan oli sellaista leikkiä. Kai sä nyt leikin ymmärrät. Kato nyt, se eropaperi on nyt revitty. On se mahtuttoman leikki, sä miestä apjukka. Tässä sitä taas rakas istutaan sylikkäin niin kuin onnen pienet kyhkyläiset. Ilman varjoa häivääkään avioliiton taivaalla. Anteeksi vaan. Mutta nyt kun sä olet perheen jäsen, niin sinun pitää auttaa minua. Totta kai. Sinun pitää vetää päälle naisen kuteet ja lähteä minun vaimona Moskovaan. On leikkisä mies. Älä ota sinä! Tämä on vakava paikka! Jos et rupe mulle akaksi, tässä menee miljardikaupat. Onks toi setä nyt ihan terve? On se, mutta kun sinä et yhtään muista, mitä on tapahtunut, Unokulta. Kyllä sinun täytyy nyt ruveta isän vaimoksi. Ettei vaan olisi perinnöllistä toi mielenvikaisuus. Täytyypä harkita uudestaan koko avioliittoa. Tuota, olis vähän asiaa, jos... Olisko? Mulla nimittäin olis tähän pulmaan ratkaisu. Olisko? Joo, mutta kun se sekkikin jäi saamatta niin, että en oikein... No minulla olikin sellainen tunne, että tässä vielä miljoona menee. Uno. Kattos tonne, käs. Käs. Päivää, herra. Olemmeko mahdollisesti tavanneet aikaisemmin? Minä olen tämä rouva Tuura. Kiitän. Saanko luvan? Saatte. Herra ministeri, haluan näin lähtönne kynnyksellä vielä kerran sulkea teidän syleilyyni ja siten osoittaa iloni siitä, että te jaksatte kuunnella meitä ja ottaa huomioon meidän jo... Mitä me näillä tehdään? Syönnä! Rakas! Mikäs se onkaan rakas venäjäksi? Mikä se onkaan? Liuba! Liepuska! Liepuska!